Voi vitja! Kyllä tämä Risto Vahasena olo on sitten uuvuttavaa hommaa. Kaikki koko ajan tuijottaa. Voi vitja! Haluaisin olla kuitenkin ihan inkognito 7 päivää lehden sivulla. Pitäisi hoitaa kuitenkin bisneshommat. Takoa rahaa, tehdä jostain vähän manitsua, takoa rahaa ja sen jälkeen takoa rahaa ja sitten vielä takoa rahaa. Voi vitja, mistä voisi takoa rahaa? Kirjoja enää kukaan osta. Fräntin piirustukset on sellaisia hässäköitä, että niistä ei kyllä saa mitään selvää ja niistä ei kukaan mitään maksa. Voi vitja! Mistä saisi taottua rahaa? Terve, Risto. Terve! Kuka sinä olet? Minä olen Pertti Pallivaha. Aha, Minä tuotan levyjä. tuotatko? Minulla olisi teille hyvä laulu. Ei mitään lauluja enää. Minä haluan olla inkognito. Mutta sillä pääsee lehtiin ja siitä saa rahaa. No se muuttaa asian. Vedäpä siivu. Fränti ja Vahanen jäi vangiksi Holonsaaren. Meni sukellushommat puihin, kun piti kaverilta ottaa... Hiljaa! Nyt loppu tuo tuollainen irvailu. Meitä on irvailtu ihan tarpeeksi. En minä irvaile. Kylläpäs irvailet. Tiedätkö mitä? Minulla on nimittäin täällä sukelluslaukussani jatimatik, jossa on harppuunapistin. Kaivan sen esiin. Kokeilen ensin, että toimiiko se. Ammun ensin muutaman norpan. Hyvin tuntuu tepsivän. Ja nyt kuole senkin paska irvailija pallinaama. Oi! Voi vitja! Nyt menin kiivastuksessani ampumaan Risto Pallinaaman. Voi vitja! Voi vitja! Hän olisi kuitenkin voinut ehkä sittenkin tehdä semmoisen hittipiisin, josta olisi voinut saada rahaa. Voi vitja! Nyt meni ihan hommat puihin. Täytyy varmaan mennä Robokoppi. Robotti! Terve! Abu. Abu Zabbi! Nyt tuli lähtö. Minne? Abu Saiffiviin. Lähdetäänkö sukeltelemaan? Nyt lähdettiin Jololle Filippiineille sukeltelemaan. Onko banaanit jo kypsyneet? Ei. No ei se mitään. Saanko ensin heittää jatimatikki, toho. Saat. Plumpsis. Nyt lähetään. Nyt tuli lähtö. Soita Sepolla. Haloo. Väliaika. Kahvia ja pullaa. Päivää. Päivä. Voisitte sitten katsoa, paljon mun tilillä on rahaa. Kyllä, se käy. Onko teillä henkilöllisyystodistus? Toki. Noin. Kiitos, kiitos. Täällä näyttäisi olevan 10 000 euroa. Just. No hyvä. Mä haluaisin ostaa koko rahalla Soneran osakkeita. Selvä. Joo. Ja sinne meni. No niin, taisi mennä. Kiitos. Kiitos. Tähän kauppaan kuuluu sitten tämmönen mukava myssy päälle. Eikä. Ai, kiitos. Ei muuta kuin hyvää matkaa. Kiitos. Mitä Sarme? Niin, tää on semmonen kirjasto. Tää on faunaosasto. Mikä se on? Niiskakytykkä. Sarme on kylki. Mikä? Katso, se on pupu. Pupukirjaaja. Niin, se on pupu on semmonen, tekee papanoita semmoisen koppi. Sitten ne munii sinne. Niin, mitä? Joo, kyllä. Niin, sit tuolla se on Ilves. Siellä on Ilves, kato, se on Ilves, se asuu Suomen metsissä, se jääkiekkojoukkuekin on niin tuo pilkkupoika. Se on pantteri, tiedätkö se on semmonen, kun se saattaa vaikka tulla syömään, jos oikein kiltti ei ole, niin sitten sieltä tulee syömään sarmeja, mitä se sanoo? Niin se sanoo, että joo, tiedätkö mitä se sanoo? Tiedätkö? Niin se sanoo, että Anteeksi herra, voitteko olla hieman hiljempaa, kun täällä opiskelijat vielä lukee tenttejä. Niin. Mitä Sarme haluaa? Haluuko Sarme merkata itse? No, Sarme merkkaa se. Mitä siis? Iskäkin Onko merkkaa. teillä lääkkeet mukaan? Niin, mitä tulee lähtöni aiheuttamaan hämminkiin ja sen seuraamuksiin, niin uskon ja toivon, että kuitenkin pitkällä aikavälillä tulemme seisomaan voittajina ja ottamaan niskalengi tästä koko eri yhteisöjen ajojahdista. Nyt täytyy kuitenkin muistaa, että minä olen sangen innokas ottamaan näitä haasteita vastaan, enkä aio perääntyä heti ensimmäisen karikon ilmaannuttua. Et tietenkään peräänny kulta. Voitko viedä roskat? Joo, no niin, näkemiin. Hei hei. Aja varovasti. Hei.
Meillä maailman vahvimmilla miehillä on tärkeää muistella vähän menneitä. Ikinä en ole muistellut. Mikään ei ole niin vaikeaa kuin muistaminen. Ja silloin on tärkeää, että on video. Video. Markku, video. Onneksi maailman vahvimmilla miehillä on kattava videorekisteri. Rekisteri. Ja on tärkeää vaan muistaa palauttaa nauhat jälkipolvia varten. Niistä kisoista, Markku, mitä se? Markku, älä nyt perkele. Mitään en oo muistellut. Minä olen Sakari Kaulaata ja tämä on jälleen Kyttäruutu. Tervetuloa. 23. lokakuuta kuluvaa vuotta tapahtui järkyttäviä. Nimittäin nuori helsinkiläinen mies, jolla oli erittäin huonot hampaat, nimeltään Andreas Lydecker, näki lehdessä ilmoituksen, jossa luvattiin potilaalle makeaa elämää, parempaa elämää, menestystä vain ottamalla uudet hammaskuorikkeet. Hän otti siis yhteyttä mainoksen perusteella hammasklinikka Redidenttiin ja maksettuaan huomattavan summan tästä operaatiosta jotain kuitenkin tapahtui. Andreas Lydecker, mitä oikein tapahtui? No, siinähän kävi sillä tavalla ensin, että mä menin poistatta ihan tavallista hammaskiveä. Ja sitten tää Redickeri, niin se sanoi, että uskallisitko kokeilla uutta sellaista lääkettä, joka poistaa samalla hammaspöpöt ja tukkii kaikki reijät. No kuitenkin uskoit tämän mainos siis sai sinut valtaansa, uskoit tämän mainoksen tehoon. Siinähän oli myöskin kuuluisa näyttelijä Hanne Lauri mukana, jolle tämä operaatio oli tehty. Aivan. No sehän mun hirveän vaikutuksen tekikin, koska Hannele on aina ollut mun niin kuin lemppari näyttelijä. No miten kuitenkin tämän järkyttävän lopputuloksen jälkeen niin on elämäsi lähtenyt sujumaan? No, tässä on sillä tavalla, että mä oon yrittänyt pyytää Redigentiltä vähän rahoja pois, koska mä olen vapaa-ajalla, niin soittelen paljon huuliharppua ja mä oon joutunut tilaamaan Hohnerin tehtaalta Englannista niin uudet huuliharput. No, uudet huuliharput maksavat kuitenkin jonkin verran, mitään rahoja ei Redidentiltä siis kuulunut. Ei. Ja minun sivubisneksenä, kun mulla on taksikuski, niin mä olen mies prostituoitu. Ja sä voit kuvitella, että miltä se tuntuu. Miltä näytitte ennen operaatiota? No en mä kauniissa ollut silloinkaan vielä, mutta tää on lähtenyt ihan käsistä paremminkin suusta. Näin siis Kyttäruutu tänään. Mitä tekee Hammaslääkäreiden liitto, mitä tekee opetusministeriö, mitä tekee Maija Rask, mitä tekee Andreas Lydecker elämällään? Mitä sanoo tähän tyttöystävä? No ei niitä ole, eikä tule. Ensi viikolla jälleen järkyttäviä tositapahtumia Helsingistä ja sen läheisyydestä. Täällä Sakari Kaulaata ja Kyttäruutu ensi viikkoon. Moi. Vittu. Ota. Ei kun... Ota. Hei, sulla ei pysty. Eikä pysty. Kohta menee. Sä et saa näin. Ota. En mä pysty olemaan kauan tässä. Hissu, perkele! Hissu! Ei pysy. On vähän roikkuva olo. Joo. Kolme kohdetta kerralla, kaikki on aivan paskoja. Ota suunnaksi Piisulahti.